Kyllä. Yes. Aivan ihanaa. Oletteko te valmiit ihan oikeasti löytää semmoisen kyllä, elämän? Kyllä, kyllä mä oon. Antaa kaikkien tunteiden tulla. Niin, siis joo. Avoin mieli. Niin, siis joo. Niinpä. Seuraavaksi meidän miehet astelee teidän eteen yksi kerrallaan. Tämä nyt meni ihan hyvin. Mm. Ja eipä tässä nyt tiedä, mitä tässä tulee tapahtuu. Nee. Meillä on mun saarelainen! Tulkaa kattoo! Niin, mä oon Markus. Rosaelma. Joo, mä oon Niina. Niin kuin välilleen, moi Niina. Onhan toi nyt jumalauta toi. No on. Toi mimmi herra jumala. Mitähän se tää kaunis. Nee. Hänkin on käynyt just juttelemaan tosi paljon nyt tuolla tytöille, niin pitää ehkä vähän tarkastella tilannetta.